Moi, täällä on PT Reino, ja kun sinä treenaat kuntosalilla, niin tarviiko sinun treenata kaikkia kehon lihaksia erikseen? Kun sinä rupeat tutkimaan vaikka, että paljonko lihaksia olkapäässä tai kyynärvarressa, yläselässä, etureidessäkin on 4 eri ossaa, niin tarviiko niitä kaikkia treenata erikseen? Onneksi ei tarvi. Varsinkaan aloittelijapisteessä ei tarvitse. Tosi moni kuntosaliharjoitus on semmoinen, että siinä on kerralla käytössä monta eri lihasta. Ja sitten totta kai treenikokemuksen myötä voi sitä monipuolisuutta lisätä, mutta kokeneenakaan ei tarvi ajatella, että pitäisi kaikille lihaksille tehdä yhtä paljon treeniä. Ja eikä tarvi ajatella sitä, että jos sinä treenaat vaikka hauiksia ja siellä rasittuu myös kyynärvarret mukana, että se hauistreeni olisi mennyt pieleen. Ei ole. Et se on hyväkin asia vaan, kun tulee mukana useampi lihasryhmä kerralla. Mutta totta kai voit totta kai pyrkiä minimoimaan sen kyynärvarsien työn valitsemalla semmoisia harjoituksia, missä sinä selkeästi tunnet enemmän siellä hauiksessa sen rasituksen. Ja jos on jotain tämmöisiä vetoliikkeitä yläselälle ja tuntuu, että otevoima on se, mikä väsyy ennemmin kuin ne selkälihakset, niin vetoremmit voi olla siinä hyvä apu ja tälleen. Mutta jos mietitään just sitä yläselän treenaamistakin, niin ei kannata yrittää ajatella silleen, että se pitäisi vaikka pelkästään latseille mennä se treeni, eikä minnekään muualle. Koska jos sinä onnistuisit tekemään silleen, niin tuleeko sinun sitten treenattua niitä kaikkia muita yläselän lihaksia erikseen? Jos tulisi, niin siinä on aikamoinen palapeli kasattavana. Ne paisuu valtavan pitkäksi ne treenit ja treeniviikot. Niin riittääkö sulla aika siihen ja palautumiskapasiteetti siihen? Niin sitäkin kannattaa ajatella. Ensisijaisesti kannattaa treenissä painottaa tämmöisiä niin sanottuja perusliikkeitä, moninivelliikkeitä, kuten kyykky, maastaveto, penkkipunnerus, leuanveto, missä tulee monta lihasryhmää käyttöön kerralla. Ja totta kai kannattaa treenata monipuolisesti, mutta pitää se kuitenkin semmoisena järkevän pituusena ne treenit, että se ei paisu semmoiseksi, että sinä olet 4 tuntia siellä salilla. Jos veivaat kaikkia kyynärvarsia kaikista mahdollisista eri kulmista tai olkapäitä kaikista mahdollisista eri kulmista, niin ihan hirveästi menee aikaa. Ja sillä tavalla. Eli treenaa monipuolisesti, panosta semmoisiin liikkeisiin, missä on käytössä kerralla paljon lihaksia. Sitten joitakin eristäviä liikkeitä siellä, mutta ei kannata tosiaan koko treenaaminen olla pelkästään eristävää treeniä. Ja sitten sekin, että kun mietitään vaikka sitä etureittä, että siinä on ne 4 eri osaa, niin ne toimii kyllä yhteistyössä, kun sinä teet vaikka kyykkyä, niin siellä on kyllä ne kaikki osat käytössä. Hauiksessakin on eri osia, ojentajassa on eri osia. Kannattaa toki treenata eri kulmista, että on vaikka niille ojentajillekin useampi kuin vain yksi liike. Et totta kai se on hyödyllistä, että treenaa vähän eri kulmista, mutta kyllä ne kaikki osat on siellä käytössä kuitenkin aina, että ei käy sille, että joku liike menisi vain yhteen osaan. Ja sillä tavalla, että kyllä sinä saat ne jollain yhdellä ojentajaliikkeellä kaikki osat, mutta toki se painotus pikkusen siirtyy, että kannattaa sillä tavalla monipuolisesti treenata ja eri kulmista. Ja eihän sinulla tarvii vuodesta toiseen olla samat liikkeet, vaan treeniohjelmaa voi välillä vaihtaa, siellä voi sitten olla eri liikkeitä eri kulmista. Ja voi myös olla semmoisia priorisointijaksoja, joissa panostaa enemmän vaikka yläkroppaan, että treenaa sitä monipuolisemmin ja jalat on sitten ylläpitovaiheessa, sitten välillä vaihtaa toisinpäin, niin sillä tavalla saa sitä lisättyä monipuolisuutta ja sitä määrää tietylle lihasryhmälle ilman, että ne paisuu mahdottoman isoksi ne treenit. Että et yritä koko kropalle tehdä yhtä paljon, vaan painotat jotain osiota vähän enemmän, niin se on myös tärkeä. Tärkeä voi tulla kokeneella treenaajalla tärkeäksi se
priorisointi. Mutta tässä tämmöinen video tällä kertaa. Kiitos kun katsoit ja palataan seuraavissa. Moi!